No niin, katsellaanpas tämmöistä 11 vuotta vanhaa projektia, jonka tein 2015. Eli kyseessä on Nintoaster, eli suomeksi Nintendo leivän paahdin. Eli kaikkihan muistaa tämän harmaan matoboksin, niin sen sisältö on modattu tänne sopivaksi. Ja myös tähän päälle on tehty Fourscore ohjainportin, millä pystyy pelaamaan nelinpeliä ja turponapit toimii ja semmoista. Ja tässähän on sitten tietenkin virta, resetti, sitten säädetään paahtoajan pituutta. Takkaa löytyy sitten kuva- ja ääniliitännät. Ja voidaan vaikka vähän testailla tätä. Eli otetaan täältä Gremlins 2, yksi meidän nuoruuden suosikkipeleistä. Tässä oli loistavat grafiikat ja hienot välianimaatiot. Ai saakeli niitä muistoja. Tosi hyvä. Ensimmäisenä otetaan nyt pölysuoja pois. Noin, se suojaa tuolla korttiliitintä. Sekin on tehty uusi korttiliitin, ei ole alkuperäinen. Tuosta lyvään peli paikoilleen ja peli päälle noin. Ja resettihän oli tuossa, noin. Ja tässä on tämä rulla, niin tästä säädetään sitten pelin paahtoastetta. Ja mehän halutaan mahdollisimman rapea. Pannaan täysille se, noin. Ja sitten otetaan ohjain. Pannaan se tuohon portti ykköseen, noin. Ja sitten peliä päälle. Vitsi, nämä oli hienoa nämä välianimaatiot. Aivan loistavia. Ja sitten vain kovaa pelaamista. Noin. Semmonen oli Nintendo. Joko peli on lopetettu, virta pois, kasetti pois ja pölysuoja paikoille. Noin. Sillään toimii minun. Miehän tehin toisenkin 2.0, joka on tämmönen. Mutta sen joku ruottalainen hardcore Nessi-fani halusi, niin minun oli pakko luopua ja myyä se sille. Mutta minä säästin tämän ensimmäisen mallin. No niin, semmonen tarina tällä kertaa. Kiitoksia.